No ne, BookPlusalta tilattu vähän mangaa. Voi vaan sanoa, että ei oo niin isolla yrityksellä ainakaan pakkausmekanismit hirveän hyvin tallessa. Että kyllä nyt vähän luulisin, että vähän paremmin vois pakkaa kyllä näitä niiden asiakkaan tuotteita, että siinä on semmonen laatikko. En tiedä mihin jämäpahviin löydettiin jostain jätelavalta tääkin on otettu. Että en edes haluat nähdä noita kirjojen kuntoja, kun ne on tolleen pakattu, että minkäänlaista kato koirakin tykkää, kato. Onko se... Ei oo minkäänlaisia mitään pehmusteita ei oo sisällä, että kirjat pysyis hyvässä kuosissa tai mihinkään kunnon pahvilaatikkoon. Tää on varmaan 3 eri pahvilaatikosta kasattu pahvilooto. Vai mitä, baby? Vai mitä? Niin. No, mitä? Joo, palataan kohta. Katsotaan minkälaisessa tilanteessa nuo kirjat on.